No niin, jatketaan metroa. Terve taas kaikille. Sori, että tässä on ollut tosi hitaalla tahilla tullut näitä metroosia nyt. Se älytön duuniputki, mikä mulla oli, verotti sen verran, että menin ne vapaapäivät enimmäkseen huilatessa. Kyllähän mä tästä sain sen pidemmän session kuvattua, mutta siinä ei ollut sitä ääntä tosiaan. Saatiin parempi maski. Hyvä. Kuunnellaan sitä kasettia. Jatketaan sitten matkaa. Toi on muuten Hunter. Toi on Hunter, kuka tossa puhuu. Joo. Joku ampuu jossain. Onko se Bourbon? Tosin sillä oli rynkky, ei se pidä tollasta ääntä. Anyhow, mites teillä menee? Meitsillä vähän väsyy päivä, mutta mietit, ei mulla kuitenkaan parempaa tekemistä on, niin paras kuva vähän metroa, niin saadaan teille materiaalia sinne. Oiku. Hitto vielä mä tykkään tosta, kun Windows päättää kesken kaiken keskeyttää mun peliä on vaan, että hei, haluatko sä poistaa Aeron käytöstä? Kyllä haluan. Hitto. Saa mennä automaattisesti, ei tarvi kysyä lupaa, you know? Mä huomasin itselläni uuden tietokoneen näytön. Tää on nyt tällainen 144-hertsinen, 1 millisekunnin vasteajalla oleva 3D-hen kykenevä pelinäyttö. Kun mulla on aikaisemmin ollut semmonen, nyt kai päästä heitettynä 7 tai 8 vuotta vanha Samsung-televisio, niin ne värit siinä oli tosi washed out. Se kykeni vaan 59 Hz. Niin nyt tää ero on kuin päivä ja yö. Niinku te ette huomaa sitä nyt ollenkaan, mutta niinku kun niinku pelaa pelejä ja kun sä pystyt käyttämään niinku kaiken sen FPS, mitä sä saat, niin se tuntuu vaan niin pirun hyvältä. Jos joku väittää siellä, että 60 Hz ja 144 Hz välillä ei ole mitään eroa, niin te ootte vaan väärässä. Yksinkertaisesti. Se pitää tietenkin kokea. Sitä ei välttämättä huomaa ihan silmällä, mutta sit kun sä kokeilet sitä, hitto vie, se tuntuu hyvältä. Geiger-mittari huutaa hoosiana. Toivottavasti nyt ei saada mitään kivaa myrkytystä tässä välissä. Hitto, nää filterit menee nopeasti. Okei. Okay. Bourbon! Is it you? No niin, yhdessä taas. Jatketaan matkaa. Tähän olisi olla Shambleri myös, joo. Onks täällä mitään hyödyllistä? Pakko vaihtaa tää filteri, eihän tätä. Ei selviä muuten! Silloin patruunaa ja... Nice. No niin, Bourbon, you... Lead the way. Mitäs täällä on? Oota hetki, Bourbon, mä käyn kattoo mitä täällä on. Oho! Mitä, onks se demoni siellä? Sillä oli avain. Niitä on 2! Menkää pois. Ytököitä. Jonkun kengät roikkuu tuolla powerlineissa. Nice. Maailma on loppumassa, mutta pakko heittää nää kengät tonne. Siinä oli ansa taas, kato. Ovella paska. Joo, Bourbon. Tuu mieluummin tänne, ne ei ehkä ihan tänne asuntoon viitti tulla. You know? Ei tarvi olla siellä pihalla. Opa! No niin, filsuja ja... Hitto. Okei, no meillä on nähtävästi filteritkin maksimissa tällä hetkellä. Tällä hetkellä meillä menee siis tosi hyvin. Jääkaappi. Oo, mitä toi on? Viiniä. Vodkaa sen pitäisi olla. Tulossa Bourbon. Ja kohta on taas filterissä vaan minuutti jäljellä. Helvetti sentään. Kyllä mä nyt ymmärrän, että niinku, et sä et voi tehdä mitään laatufiltereitä näissä olosuhteissa, mutta eikö nyt vähän parempia pystyis? Tietenkin nämä filterit on lojunut täällä pihalla ties kuin kauan. Voi helvetti! Ohi! Se ei toiminut. Väärä nappi, mut joo. Hyvä vitsi, Bourbon, mitä jos vaan... Ai, yritettäis selvitä tässä. Ai, helvetti. Ai. Meni ohi, hyönteinen. Saakeli rottia.
seuraaks ihan kaikki. Hyvä. Oppa. Menkää nyt muualle ulvomaan, tota jaksa kuunnella. Saastane sopuli. Oi vittu demoni. Oh, oh! Oh no. Berber. Let's go. Hyvä. Hui, se kävi liki. Noi voi nimittäin napata susta kiinni. Au. No, siitä selvitti. Мы возвращались в метро. Я чувствовал, что мне в нём уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился. Где же мой настоящий дом? Да хоть на Сухаревской. Тем более у Бурбона там были друзья. Sulla on Bourbon selvästikin kavereita ihan joka paikassa. Oisko nää nyt niitä sellaisia, ketkä ei ala kovistelemaan meitä välittömästi, kun me tullaan tänne? Станция под контролем. А, ну бандиты. Mainiota. Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда светить. No, me päästiin meidän määränpäähän nytte. Bourbon, anna sun rynkky, sä lupasit. Я помню эту решеточку. Надо просто... Чёрт, я не пролезаю. Ладно, ты тут обожди. Oh, joo, näitten hämisten kanssa. Yes. Первый пошёл. Семён. Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут. Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш чернок Бурбон. Да ты базарить научился. Молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело. К хозяину? Ну, конечно. Ну, не. Hyviä kavereita. Куда ж тебе, как не к хозяину? Good comrades. Ладно, хорош. А то придется его тащить. Пошли. Закончим позже. Двигай, двигай. Окей, но... Aika pelastaa Bourbon. Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать. Реппу пило. Да нет тут ни хрена, только крыша. Ja hämiksiä. Tosi isoja hämiksiä. Hyi. Oh, selvä. Otas tää maski pois. No niin. Katsotaas. Mikä meidän ammustilanne tällä hetkellä on? Meillä on 138, joo, meillä on pistolin kuten noin paljon, haulikon kuten noin paljon. Meillä on aika hyvä panostilanne itse asiassa. Okei. Okay. Me voidaan nimittäin nytten ottaa se rynkky. Minkä aseen tilalle mä haluun sen? Mä ehkä haluun pitää mun pistoolin. Noin. Sit jos rynkystä kato loppuu kudit, niin pistolilla voi kuitenkin ampua vielä kauas. Mutta nyt meillä on kunnon ase. Fuck yeah. Okei. Okay. Hämikset. Fuck off. Nee. Sick burn. Get roasted. Okei, okay, tossa on heti tyyppi. Okei, okay, me yritetään. Mä yritän. Mä painotan sanaa yritän. Vetää tän sneakisti, koska... Tällä vaikeustasolla suora taistelu on semmonen asia, mitä me ei haluta. Ja jos me halutaan suora taistelu, niin me halutaan karsia mahdollisimman monta noista vihollisista pois, ennen kuin ne aseet laulaa. Koko paikka vaan pimeäksi, niin ne ei näe meitä. Voiko tänne mennä? Ei voi. Ah, onneksi on kahvia. Okei, mulla pitäisi olla pari heittopuukkoa. Käytetään niitä hyödyksi. Paska huusi, hyi helvet. Okei. Noin.
hyvä. Okei, tuolla on kunnon läjä porukka. Mä veikkaan, että toi on se suunta, mihin me halutaan mennä. Mitäs mä... Noin. Okei. Ne saattaa nyt vähän epäillä, että ne näki jotain, mutta ne ei oo hälytystilassa vielä. Oi, sieltä tulee yksi. Kävele ohi vaan. Ei tarvi tulla katsomaan tänne. Täällä ei ole yhtään mitään. Vittu, se kattoo varmaan tänne. Ei, täällä ei oo mitään. Mihin se osu? Tohon rautalankaan. Noin. Okei, se meinas vetää hällyt justiinsa. Tosta vaan lamppu sammuksii. Kukaan ei ajattele mitään. Kaikki taskut tyhjäks. Tota noin Helsingin-kudit tosta ja... Noin. Ei hitto, nyt ne on varotilassa. Voi paska. Ota puukko! Hee! Fuck! Okei. Okay. En tiedä tekikö se mitään, mutta ehkä se pelottaa niitä. Hehe. Mutta yhtä lailla nää kuolee nopeasti niin kuin minäkin, joten pitää vaan osua hyvin. Osua hyvään paikkaan. Oi saakeli! Oppa! Oh. Onneksi niillä on noin lamput! Ne paljastaa itsensä. Okei, juokse, juokse, juokse. Pilo, pilo, pilo. Okei, ne ei oo ihan varmoja, missä mä oon. Se on hyvä asia. Mitä vittua? Joku ampui sen! Jesus! Okei, neulaa rinta. Oh, ja matka jatkuu. Joku naulas sen seinää, kattokaa! Ootas nyt, mun pitää päästä tonne. Ja musiikki vaan soi! Mitä vittu? Noin. Heppa! Hop! Noin. Selvästikin joku on täällä. Joku on käynyt syömässä näitten pekonit ja jättänyt pannu vaan siihen. Okei, ne ei... Ne tietää, että täällä on joku, mutta ne ei tiedä, että missä. Kuka ikinä ootkaan, niin kiitos. Älä ammu mua, please. Luulee, että me ollaan yksi niistä. Tosin Artiomilla taitaa olla vaan joku villapaita päällä, siinä missä noilla on selvästikin takkia tai jotain vähän parempaa. Halo? Onks täällä ketä? Fuck me. Minne sä meet? Mitä sä näet siellä? Mitä sä katot? Hetkinen, nää tyypit ei ees oo kai kuullut tota ammuskelua. Ehkä. Dead. Hyvä. Mikä tuolla on? Hitto, meillä on vielä paljon matkaa eessä. Okei, pääseks täältä eteenpäin? Ei, se on lukos. Okei, sieltä tulee joku. Valjevoa! Se meni läpi! Kummitus! Vaa! Okei. Hetkinen. Okei, puukot lensi tohon. Minne se yksi menee? No hengätkaa te siellä, mä jatkan matkaa tänne. Kunhan se nyt ei vaan ei tuu takas. Yllättää mut vielä. Oi paska. Hitto, miten mä pääsen tosta ilmaan, että ne näkee mut? Okei. Nyt vedetään ihan... Oh, siinä se on! Nyt sä et väistä! Yeah! Ja toi tyyppi ei katso tänne, joten... Lamppu,